tällä hetkellä sanomatta jää, mutta soitan ja kerron sen sulle, mitä nyt minä en voi selittää. Minä soitan sulle illalla, sillä ilta on rakkauden aika, kunhan nousee kuu, taivas tummentuu, kerron senkin, mistä vaiti on nyt suu. Minä soitan sulle illalla kaiken sen, mikä syömessä kaipaa. Nyt en kerro, en nyt mä vaikeinen, mutta soitan sulle illalla.
lupasi tehdä suuren miehen. Ja kerro hänelle, kuinka paljon häntä rakastan. Täysi kuu, se kerro hänelle täysi kuu. Sen ikkunan ajan kuluksi jotakin kirjoitan, kun mukana monien askelten sinun saapuvan kuulen. Nään puistossa lampujen välkkyvän, niiden loisteessa kaipuuni ymmärrän, voin runooni sinulle kirjoittaa, mitä sanoa en nyt saa. Ja odotan sinua silloin, kun on runoni sinulle valmis. Se on syntynyt keväisin illoin. Minä odotan sinua niin. Minä odotan sinua silloin, kun on runoni sinulle valmis. Silloin palaa mun lyhtyni myöhään ja mä odotan sinua. On myöhä ja istun taas yksinäin, minä jotenkin runooni kiinni jäin. Voin unelman yksin kai saavuttaa, vaikken sinua koskaan saa. Nään puistossa lampujen sammuneen, vielä runooni säkeistön yhden teen. Tuon rakkauden lyhtyni uudestaan, jolla uneni nähdä saan. Ja mä odotan sinua silloin, kun on runoni sinulle valmis. Se on syntynyt keväisin illoin, silloin kaipasin sinua niin. Kiertänä maalimoa ja tullut sieltä meidän iloksemme takaisin. Elänyt semmoista muusikon elämää. Pidätkö sä, Tapsa, itseäsi muusikkona? Sä puhuit tuolla arraamisesta ja kaikesta niin kuin koko ajan hyvin asiantuntuvasti. Kyllä, kyllä. Pidät? Pidän myöskin muusikkona. Mitäs sanot siitä, kun Bernard Shaw on sanonut, että helvetti on täynnä amatöörimuusikoita? Niin. Sinne ne kaikki joutaa. Niin, justiinsa. Niin. No sitten siirrytään kysymyksiin, joihin sä varmaan osaat vastata, ei olla ilkeitä enää. Ei. Kuka on Suomen Victor Young? Toivo Kärki. Kyllä. Minun mielestä. Kyllä on, joo. Paitsi että hän on Amerikan Toivo Kärki. Kyllä, näin on. Mikäs teitä yhdistää? Eiköhän Toivo Kärki voisi olla sinun isoisäsi ikäinen tai isäsi ikäinen ainakin, muu kuin musiikki. Yhdistääkö muu kuin ollaan musiikki? Ehdottomia ensirakastajia. Ihana! Nyt! Tällainen on ensirakastaja. Ne harvoin tunnustautuvat ja näyttäytyvät näin julkisesti. Nyt palaan siihen amatööri- ja ammattilaisasiaan uudestaan. Tiedätkö, mikä on ammattilaisen ja amatöörin, noin niin kuin muusikon ero, suurin ero? No onko se tämä justiin, että amatööriä
ei taho saada millään näyttämölle, mutta sitten kun se saa, niin sitä ei saa millään niin. pois. Niin. Ja sitä paitsi niin. amatöörit ovat ammattilaisten yleisöä, mutta suuri ero on se, että amatöörit jaksavat kyllä aina vielä rakastaa musiikkia. Ja sitten Suomessa vielä se ero, että kun on ammattimuusikosta kysymys, niin se maksaa aina liikaa. Hiljaa. Nyt loppuu tämä piinapenki. Järjestäjien mielestä. Nyt me tukimme sinun suusi ja nyt on sinun vuorosi laulaa. Of the sun.
will be completely, or I'll never give. And that moment when I feel that you feel the same way too is when I fall in love with you. Thank you.